Storytel. Aina löytyy uusi tarina. Toisinaan tämä ohjelma on myös tekijöilleen sa plan pour moi. Ee, eli älä ihmettele, jos äh, tämä juttu menee välillä vähän yli hilseen, niin se menee meilläkin. Hän on Arto Koskela, mä olen Jussi Heikälä ja tämä on 23 minuuttia anna Marin päätti yllättää luopua Kruunusta eli SDPn puheenjohtajuudesta. Keskustellaan tänään siitä, mitä siitä voi tulkita tässä kohtaa. Joo, ja sitten tässä kävi myös niin, että toden totta, kuten tiistaina puhuttiin, niin Suomihan ryntäs NATOon. Lippu nostettiin sinne salkoon, 31. maa. Ja tuossa ajattelin, että no mikä nyt sitten muuttuu. Hmm? Tavallaan niin kuin, mikään ei varsinaisesti muuttunut. Ja sitten taas niin aivan täysin. Siis tuli tosi turvallinen olo ainakin. Mä ajattelin, että nyt jos on huhtikuinen sää ja alkaa sataa, niin voi ottaa esiin ydinsateen varjon. Ei kastu. <höhö> Happosateita pelästi joskus 80-luvulla. Mä en tiedä, onko ne tulossa taas takas muotiin. Mutta... No voisi tulla Otsoni kadon kanssa. <höhö> ehkä mahdollisesti. <höhö> mutta tota, <höhö> Näpäränä meille muuten kerrottiin, että Otsoni reikä ei koskaan enää mene umpeen eikä aivosoluja, mitä dokaamalla menettää, koskaan saa takaisin, mutta molemmat on paska puhetta. Lisäksi kerrottiin, että uusi jääkausi on jo kulman takana. Siihen on. uskottiin ihan kyvällä. Nämä vaihtelee, mutta kiitos että on paikallaan. Kiitos Sanna Marin, kiitos Sauli Niinistö. Tämä prosessi hoidettiin tyylillä ja taidolla. Tämä ei Kyllä. Se, on, se, on tota... se meni hienosti paitsi, että se lähetys itsessään, joka ei ollut suomalaisten tekemä, niin olisi tarvinnut olla mä en tiedä, seurasit tätä koko protokollaa, mutta toisinaan mä haluaisin, että myös näissä politiikan syvissä liemissä olisi joku show business taitoinen siellä tekemässä tätä seremoniaa. Se kaikki oli jotenkin niin käsittämättömän kömpelöä, että, että ehkä se on just se, että se on just sen takia niin pökkelöä, että siitä tulee turvallinen fiilis. Se oli tosi puisevaa ja asiallista. Ja sanoit Pökkilä, niin ehkä se oli vähän sellainen, kun yrittää ajaa shikaani panssarivaunulla, niin se no. oikein niin toimii niin kuin formula. Eikö yhtä ketterästi kyllä? Ei apeksista lähetä ulos nelipyörän luisussa. Ennen kaikkea tämä hetki, missä Suomen lippu nostettiin salkoon, niin ne oli suomalaisia, ainakin Suomen liput oli kavereille, jotka nosti sitä, mutta ilmeisesti sitä ei ollut niin kuin taimattu, että kuinka hitaasti se lippu pitää nostaa koska ikävällä tavalla maamelaulu loppui jo ennen kuin äh, lippu oli siellä ylhäällä. Se oli vähän niin kuin Suomen NATO-prosessi, vähän niin kuin nykiä. <coughs> että, <coughs> <coughs> että, <coughs> että, <coughs> että ensimmäiset 20 vuotta vähän niin kuin pikkusen nyittiin ja sitten yhtäkkiä mentiin nopeasti. Kyllä. Ja se oli vähän ton näköinen ja tota, no, nyt ollaan NATOssa. Nyt ollaan NATOssa, eikä, eikä siinä mitään ei nyt pidä ollakaan niin, just niin virtaviivasta, mutta ehkä tuollaisissa juhlan hetkissä niin Harjoitus tekee mestarin monta kertaa. Ja nyt täytyy sanoa, että kyllä se sisälsi isoja pettymyksiäkin. Muun muassa NATO-hymni, jota en ole koskaan aikaisemmin kuullut. En usko, että tarvii kuulla toista kertaa. Oli aika mitään sanoa. Mä kuulin sen kanssa ja ei ole minkäännäköistä hajua, miten se sävel menee. Ei jäänyt päähän. Mutta isämaalliset ihmisethän siinä kohtaa kuuntelivat omilla kuulokkeilla Finlandia hymniä. Saadakseen vähän sellaista kisafiilistä siinä kohtaa. Hei, Finlandia hymnistä puheen ollen. Tuossa oli myös NATO-valvojaiset tiistaina, monet sellaiset. Ja yksi, joka ainakin uhos etukäteen pitävänsä sellaiset hienot NATO-valvojaiset, on Pekka Virkki, joka meilläkin kävi vieraana. Mä satuin kävelemään siitä ohi sattumalta. Kato vaan. Hän oli järjestänyt hyvin lyhyellä äh, aikajänteellä jonkin sortin kansanjuhlat Senaatin torille, mutta ei siellä hirveästi ihmisiä kyllä ollut. Joo, Finlandia piti ainakin laulaa. Näin mä luin ohjelmasta, että se on luvassa. Öö, ehkä vähän siihen liittyen, niin pitäisikö meidän tässä nostaa nopeasti ennen kuin mennään noihin järeimpiin aiheisiin, niin tässä sellaista kevyttä vinkkausta teille kaikille, jotka öö, olette kiinnostuneet sivistämään itseään tai viihtymään. Tässä missä tahansa, junassa, bussissa, kävellessä tai auton ratissa. Nimittäin kuuntele Storytelin äänikirjoja yli 700 000 itse valikoivasti. Tuossa tarjolla 40 päivää maksutonta kuuntelua sellaisille, jotka ei ole vielä ö, asiakkaina. Tuossahan on linkki tuossa meidän kuvauksessa ja muun muassa tämä ö, Pekka Virkin jälkisuomittumisen ruumiin avaus on siellä kuultavissa. Se on aika haipakkaa ravia se. Sanotaan, että jokaisen suomalaisen pitäisi kuunnella se jotta ymmärtäisi, minkälaisessa maassa me oikeasti ollaankaan eletty. Tuota, mutta kuinka lunastat tämän ilmaisen kuuntelujakson? Klikkaa linkkiä tuosta alta, niin kuin Jussi sanoi, eli ei muuta kuin kulkeet korville ja menoksi, ei sitä Finlandiakaan jaksa määräänsä enemmän kuunnella. Näin, ja sitten ä, ihmettelemme tässä välipalana hieman sitä, kuinka parakas mies voi ä, tehdä painon nostossa jälleen uusia ennätyksiä. Sitä ennen kuitenkin ä, haluan näyttää sinulle ä, kuvia Donald Trumpista. Aha. Hänellä on nyt 34 felonisyytettä tässä niskassa. <laughs> tässä oli vähän tilanne kuumeni <laughs> sitten. <Kato, laughs> <joo, laughs> <joo, laughs> nämä on siis tekoälyllä tehty ja no, ennen kuin kukaan ehtii kommentoimaan. <laughs> Mutta nämä on ihan huikeita kuvia. Kato, siinä hän juoksee poliiseja <laughs> pakoon. Tom Cruise-mallinen. Tuossa on revennyt jo hiha, kun hän on paininut New York Police, uh, Police Departmentin New York Finest Tuota, Finestin kanssa, <laughs> katso tuota ilmettä. Sitten etenee seuraavaksi jo tänne tuota, tiilenpäitä lukemaan. Puku edelleen tyylikkästi päällä tuossa. Itku tulee kaltenettomasti. vaihdettu ehkä välissä. Tuota, Siinähän on sitten verttu jo tuota, Orange is the new black henkisesti. Vanki asu päälle. Nyt jos olet Spotifys, niin nämä ehkä kannattaa tulla katsomaan tänne liikkuvan kuvan puolelle. Sen verran mehukkaita ovat. On, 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 on. Tuota väkevää kuvajournalismia. <laughs> Kiitos Tekis eli Tekoäly. Tota, mä en tiedä voiko sitä enää omiin silmiin luottaa mitenkään. Siis siinä mielessä, että kun sä katsot noita kuvia, niin vielä hetki sitten olisi ollut sillä lailla, että siis mitä tämä on, mutta nythän se on niinku ilmiselvää. Mutta toisaalta hirveän niinku armollista ja huojentavaa, että ei enää tarvitse luottaa mihinkään mitä näkee. Niin. Että vihdoinkin ollaan siinä pisteessä, että tota, se on parempi olla luottamatta mihinkään. Jotkuthan ovat eläneet sillä tavalla jo useamman vuoden. Kyllä. Ei kannata luottaa myöskään siihen, että jos ihmisellä on parta, että hän olisi välttämättä jokin muu kuin nainen. Nyt on syytä iloita, nimittäin on taas saatu uusia naisten ennätyksiä voimanostossa. Katsotaan tuohon ruudulle. Saadaan suoritus tuosta katsottua. Tämä on Kanadassa. Siis Avi Silverberg on tehnyt ennätyksen, missä hän nostaa 84 plus painoluokassa uuden ennätyksen. Sitten hän, sen lisäksi hän voitti tämän Kanadan ilmeisesti ennätyksen tässä, niin hän teki myös naisten maailmanennätyksen tuossa niin puolihuolimattomasti. Joo, okei, se tuli sivussa siinä. Mikä siinä? Onneksi olkoon nyt sitten vaan. Tässä tapahtumassa niin Lehtitietojen mukaan ei ole ihan selvää, että oliko tämä kaveri näyttänyt virallisen henkilöstodistuksen, missä määritellään tämä sukupuoli? No mutta eikö toi nyt ole rasismia edes pyytää sellaista? Siis tuossa ei ehkä näkynyt sen nostajan habitus ihan selkeästi, mutta tässä olisi teille kuva. Näette, minkä tyylinen rouva on kyseessä. Näin tähän Goldstymillä pyörii harva se päivä. Ja on se lohdullista, että jos, jos miesten 84 kilosen sarjassa ei, ei, ei synny edes niinku piirikunnallista tulosta kunnolla, niin maailman ennätys. Hei, koskaan ei olla urheilussa edistytty näin nopeasti kuin nyt näin aikoina. Nousee kymmenellä kiloilla ennätykset. Ja sitten tämä nyt varmaan oli rölläys taas, eli hän, hän, päätti identifioitua naiseksi ja meni sitten nostamaan. Mutta silmin pistävää on se, että edellisen ennätyksen oli tehnyt transidentiteetin omaava Anne Andres, eli transnainen. Eli ei tämä ole mikään vitsi. Hän vaan niin. Niin kun päätti näyttää närhemunat edelliselle mestarille, joka itse asiassa edusti niin biologian näkökulmasta samaa jatkumoa. Kato vaan, hänelläkin oli niin miesolkapäät ja miesrintalihakset ja mitä tuohon nyt sitten tarvitaankaan. Öö, Ojentajat tiukassa kondiksessa. No, ei, mikä siinä on hienoa. Nyt vaan niin öö, Mä mietin, että mitä tapahtuu tuon painonnostohomman jälkeen. Nyt äh, tämä on jo aika pieneään sisään toinen kerta, kun me puhutaan painonnostosta nimenomaan tässä kulmassa. Niin se on totta, toi on niinku, ehkä semmoinen ilmeinen ensimmäinen, missä saadaan niinku, rikottua ennätykset. E, mutta äh, onko meidän syytä olettaa, että ei tämä esimerkiksi leviäisi joukkueen lajeihin ihan samalla tavalla? Niistä mä mietin, että tuollainen perus kakkosdivarin futaaja, niin <coughs> kyllä se nyt naisten sarjassa varmaan mahtuisi esimerkiksi joku laituriksi sinne. Sinne, tai, emme tiedä, maalin eteen, jos sattuu olemaan vaikka vähän pidempi mies, anteeksi korjaan, siis sukupuoli korjattu henkilö, niin äh, äh, si siinähän voisi tapahtua ihmeitä. Naisten koris, mä voisin kuvitella nostat kädet ylös siellä korin alla ja pudottelet. Voit olla ihan muinaan Dennis Rodmaneina, ei edes tarvitse pelata. Saat <coughs> niin. vaan pidempi kuin muut ja laitat käden sinne korin eteen, niin se voi riittää oikeasti naisten koripallossa. Niin. niin. se on ehkä sellainen, mihin se voisi levitä. Alamme käsipallossa, me on nähty jo rugbyssä tätä jo, että kuinka dominoidaan silkalla fyysisellä etumatkalla. Mutta Ehkä se voisi levitä jalkapallon kaltaisiin kuningaslajeihin niin kuin divarien kautta, niin kuin just sanoit. Mutta sitten se kysymys on, että pysähtyykö se sinne, vai jatkuuko tämä Vogue-homma vaan omaan päätepisteensä, että päästään sitten tota, siihen pisteeseen, missä naisten maajoukkue koostuu lähinnä transnaisista? Öö. Niin <coughs> niin. Tässä tuli tällainen moneyball-ilmiö, että katsotaan <coughs> vaan, vaan tilastoista, että kuka nyt on. Jos sit saa rahaa. On, onko sillä parta tai ei, niin ei se huonona julistetta. Tai joukkuekuvaa. Sitä mä vaan mietin, että missä vaiheessa tulee se, että joku nostaa äläkään siitä, että häntä ei hyväksytty naisten joukkueeseen, vaikka selvästi identifioituu. Koska kyllähän tässä tulee, että jos sä nyt oot niin Kimmojen joukkueessa niin nehän on hirveitä rasisteja, jos ne ei aina sun kanssa olla samassa pukukopissa ja, ja suihkussa ja muuta tällaista. Ja, kyllä tässä on nyt luotu erinomaiset olosuhteet transfobian kukkimiselle. <sikä laughs> niin. että, to, kyllä mä oon nyt vähän huolissaan, että miten nyt tämmöiset lait on mennyt läpi monissa länsimaissa, että, että päästään tällaiseen tilanteeseen, missä transfobian määrä systeemissä kasvaa sen sijaan, että se vähenisi, mikä on niin kuin tavoitetila. Ajattele, kuinka kauhuissaan joku seura saattaa olla, jos nyt <coughs> esimerkiksi vaikka jalkapallon kuningasmaassa Englannissa mistä laji on lähtöisin, niin joku naisten Chelseain joukkue ilmoittaisi, että, tai joku nosta äläkään, että ei, ei ottanut mua mukaan tiimiin. Ja. Että ne on rasisteja siellä. Niin hetken päästään siellä on niinku koko johto havisee siellä, tapua. mitä me nyt tehdään. Niin ja sit se voi olla niinku somelynkkaus, perinteinen jalkapuu ja mädellä tomaatella heittely, mutta se voi myös olla ihan aito syytä syrjinnästä. Mm. Eli jos on luotu laki, joka takaa oikeudet, niin silloinhan se ei ole mikään mielipidekysymys. Niin en mä osaa nyt tulkita niin pitkälle, mutta kyllä tämä näyttää, että tämä etenee vähän hassuihin suuntiin nyt tämä, mm. tämä tota, <coughs> transaktivistien aikaansaama lainsäädäntö, joka on Kanadassa muun muassa äh, aika hyvin kirjoitettu laki. Kyllä. Öö, no me odottamaan, missä vaiheessa alkaa, alkaa märinä siitä, että tässä ei olla samanarvoisia kaikki... Mutta mennäänkö nyt sitten tähän meidän suomalaisten omaan kruunujalkiveen nimeltään Sanna Marin. Otetaan ensin kuva. Saattaa olla, että joku ei ole nähnyt. Onko tämä keinoälyllä? Sanna Marinin kuvaa. Siinä on Sanna Marin. Joo. Hän on hyvin tyytyväinen. Hän, hän sai torjuntavoiton vaaleissa tässä kuvassa ja taputtelee siinä sitten itselleen ja puolueelle. Hyvin tehdystä työstä. Heitti Bussinalle ihan loppusuorella vihreiltä ja vasemmiston. Joo, mm, jo. Mutta hei, historia muistaa vain voittajat. What would Jesus do? Näissä tilanteissa, <laughs> kun me epäillään moraalisesta kehnoudesta, meidän pitää kysyä, mitä Jeesus tekisi. Eiköhän Jeesuskin olisi heittänyt kaikki bussialle? No, se Pietarinkin. Ja... Niin Pietari se heitti itse bussialle. Oliko se Pietari, joka se Jeesuksen? No, kielsi kolmasti, mutta se nyt on sellaista niin, tavallaan, se oli Jeesu... tavallaan se oli Jeesuksen syy. Hmm? Hän oli luonut, mahdollistanut ne syrjivät rakenteet <tos> <tos> todennäköisesti olemalla, jos ei nyt täysin valkoinen mies, niin kuitenkin, kuitenkin <coughs> tota, eräänlainen niin kuin white passing-hahmo. Keskiaikaisessa halu... taiteessahan Jeesukselle laitettiin siniset silmät, niin kyllähän se aika white passing-hahmo sitten on ollut. Eli en, niin. en tiedä, onko Pietari ollut sitten jollain tavalla enemmän pok, eli person of color. Ehkä. Tulee tummemmat hiukset. <coughs> niin en tiedä. Jo. Ja siis muutenkin, niin mistä me voimme ylipäänsä päätellä, että tämä Jeesuskaan oli mies. Niin ja siis Juudassahan oli musta mies sitä ei Raamatussa vaan kerrota, mutta no. sanotaan näin, että se, että Juudasta syytetään jostain petoksista ja hänelle kirjoitetaan mm. mitä mielikuvituksellisia tapoja kuolla, niin jos ei se on esimerkki rasismista, nimenomaan systeemisestä rasismista, rakenteellisesta ongelmasta, niin mikä sitten? Jos nyt muutamasta kultarahasta kavaltaa. Ka Kansoja Oliko se hoperaha, niin tota, kansojen vapahtaja, niin, niin voiko se olla niin iso rikos? Hei, mutta näitä tarinoita jatketaan joku toinen kerta. Sen sijaan, vielä jo, jatketaan san <laughs> Sannan, tota, Sannan uh, lehdistötilaisuuteen. Uh, otsikko oli ihan mieletön ennen tätä eilistä, uh, joka me suunnilleen näin, että Sanna Marin palaa julkisuuteen kello 11. Sitten mä katsoin kellosta, että siis mitä onko tässä nyt kaksi päivää kulunut, että hän ei ole ollut Joo. julkisuudessa, niin hän yhtäkkiä palaa. Tämä on Cheekmanin tapa niin kuin ilmoittaa se, että hän laskeutuu ikään kuin äh, julkiseen tota, katseen alle. Tata, sen mä sanon sulle, että kun tässä on nyt tapahtunut näitä juttuja vähän niin kuin historiallisia määriä ihan pari päivän sisään, että ensin tulee vaalit ja sitten näytti, että oikeasti siinä vähän niin kuin voitti ja sitten oli tämä NATO-homma ja muuta. Normaalissa olosuhteissa se, että Sanna Marinin kaltainen tähtipoliitikko ilmoittaa jäävänsä pois omasta pestistänsä, niin olisi varmaan ollut jonkin sortin neljä kutosen paikka. Mutta ei näissä maailmanoloissa. Tässä on nyt niin, kuin niin paljon juttuja, että tämä on vain niin jonon jatkeeksi. <sum> Joo, ja sitten ehkä tämä oli kuitenkin odotettavissa siinä mielessä. Toki, että se tulee näin nopeasti tämä ilmoitus jo ennen kuin edes hallitusneuvotteluja on käyty tai mitään, niin, niin se oli ehkä vähän yllätys. No mitä se sitten funtsit, että mistä tässä, mistä tässä voisi olla kyse? Pohjustan sen verran, että aina kun huipputason poliitikko tulee ulos jonkun viestin kanssa, niin kyse on siirrosta. Ja hän ei olisi päässyt pääministeriksi asti, jos hän miettisi aina vain yhden siirron, vaan totta kai hän pelaa niin 4D-pulushakkia ja seuraavakin siirto lienee mietitty. No ehkä yksi paljastava asia voisi olla, tämä nyt on spekulaatioita, mutta se tornitus, mikä tehtiin tässä aiemmin tällä viikolla uutisissa, eli, eli Markus Räikkönen hän öö, luopui omasta pestistään. Eli, eli Markus ilmoitti jo etukäteen vähän niin kuin vaihtavansa maisemaa, ettei tässä nyt vaan tiet voisi johtaa tällä duolla jonnekin eurovirkaan. Tai sitten Markus vaan pakenee maailmalle saatuaan tarpeeksi Sekin on Suomen kansasta ja kuka ties puolisostaan. Tai sitten öö. lähtee surffaamaan balille ensin, ottamaan vähän happea eikö niin. No niin teki Cheek, what would Cheek do, niin tsiik, hän lähti kiertämään maailmaa. Mut sanoks Markus Räikkönen nyt sitten mitään varsinaista syytä sille, että hän vetäytyy siitä nykyisestä pestistä? En mä muista sitä syytä, ehkä se oli siinä jutussa, mutta kuinka niin? No kun mä että, että, että tota, voisin tässä olla jotain sellaisia sattumuksia, että, että asiat näyttää joltain, mutta saat taipuvan ajattelemaan, että tässä on tällainen suunnitelma, että sekä aviomies että vaimo lähtevät maailmalle. En mä tiedä, kun on puhuttu siitä. Nyt tämä sama lehdistötilaisuus, minkä Marin piti, niin hän ilmoitti sinä eritoteen myös, että ei ole käytettävissä demareiden pressaehdokkaana, joka sitten meinaisi ehkä sitä, että jotain muuta tarvitsisi keksiä. Ja mitä se muu on, niin se tuskin löytyy nyt Suomen rajojen sisäpuolelta. Hän vähän niin kuin pelasi hedelmäpelin läpi toimiessaan pääministerinä. Jos ajatellaan, että hän ei ole sillä tavalla eri, erilainen ihminen kuin muut, että hän, hän kiinnostaa tietyt asiat politiikassa, niin ehkä niin kuin valta. Kato vaan. Saattaisi olla semmoiset makkiavelimaiset äh, attribuutit, joita haetaan. Niin kuka ties, äh, mainetta olisi tarjolla jossain kansainvälisessä ympäristössä noin niin kuin globaalilla mittakaavalla siinä missä Suomessa opposti jo johtajana tai sinipunan hallituksessa. Uh -huh ministerinä, sitä olisi ehkä vähemmän tarjolla. Ja massia nyt tiedetään, että keskimäärin saat helpommin jossain muualla kuin täällä. Ja sitten tulee se valtakysymys. Varmaan joku aika korkean profiilin homma saattaisi olla sellainen, mikä häntä kiinnostaisi. Niin. Ja sitten aina voi palata kotimaahan valkealla ratsulla ja pelastaa kansakunta sitten jossain vaiheessa uudestaan tai ryhtyä presidentiksi. Mä mietin tuossa ennen kuin mennään presidenttispekulaatioon, että olisiko hänellä takataskussa kuulla joku, sopimus jo nyt, kun hän noin varmoin askeleen no, hyvin, todennäköisesti. Eli olisiko tässä tehty niin kuin vielä hänen ollessaan pääministerinä joku öö, työsopimus johonkin sellaiseen rooliin, mikä olisi niin herkullinen, että hän allekirjoittaa faustilaisen sopimuksen verellään ja tulee nyt sitten julkisuunnitelman kanssa. What would a cheek do? Ehkä ei cheek tässä tilanteessa, niin itse lopettaessaan tietänyt vielä tarkalleen, mutta ö, niin mä uskoisin. Ja vaikea olisikaan ehkä tällaisen niin kuin rallin jälkeen, missä hänkin on ollut, kuitenkin niin kuin erikoiskovissa liemissä tässä kolme vuotta, niin, tai reilu kolme vuotta, niin ö, ehkä normaali ihminen hauttaisi tuossa vaiheessa ja niin sapattia vuoden. Joo, mä luulen, että hänellä on ollut semmoinen paine painekattila tuossa, että, että, et toipumiseenkin voisi varata kyllä 6 kuukautta 12. Mutta sitten tässä on tietenkin se ulottuvuus, vielä ennen kuin mennään siihen presidenttispekulaatioon viimeiseksi, niin on se, että, että tota, tällä muuvilla hän, hän mahdollistaa sinipuna hallituksen, kun hän on useimmat vuodet räksyttänyt, haukkunut Petteri Orpoa ihan henkilökohtaisella tasolla ja tehnyt tiettäväksi, että kokoomus nauttii hänen suunnaltaan halveksunnasta. Niin kun hän siivoo itsensä pois jo hallitustunnusteluiden kohdalla, niin siinähän aukeaa paikka kokoomukselle ja demarelle rakentaa jotain sellaiselle pohjalle, missä ei ole tätä painolastia tästä Antagoniasta eli hmm. avoimesta vihasta. Joo, ja siis hän jatkaa syksyn asti vielä sinne seuraavaan puoluekokoukseen virallisesti. Mutta hän sanoi, että hän ei ota ministerin pestiä, jos nyt tulee sinipuna hallitus. Niin musta se oli aika varma merkki. Joo, jo, jo. Eli Petteri Orpo voi huohtaa helpotuksesta, että hän voi lähteä rakentamaan sellaista hallitusta sinipuna pohjalle, missä hänen ei tarvitse katella sitä Marinin naamaa. Eli Marin ehkä ensimmäistä kertaa, jos näin saa sanoa, niin vilauttaa semmoista joukkuepelaajan eh, otetta siihen palloon. No, jos sä itse, pel jos itse pelannut jo sen pelin läpi, niin eikö se ole suuren ihmisen merkki, jos... Öö, tota, tai siis se kieli siitä, että sittenkin olet joukkuepelaaja. Joo. Öö, vaikka, vaikka näin ei, mut, mut näin ei ole. Mutta näin ei myöskään toisensa poissulkeviin. voit pelata mm. oman pussiin ja varmistaa itsellesi rahakkaan pesti jossain. Ja joo, sitten joo, jo, jo, jo. pelaa ja siirron ja ne ikään kuin tapahtuu samassa todellisuudessa ilman, että poissulkevat toisia. joo, eikä. Onko se sitten Lindman siellä häärimässä? Äh, hän on kärkkymässä. Niin, uutta, uutta, tota, Hallitusohjelmaa nyt ensin ennen kuin tuota PG-valitaan. Jos ajatellaan presidentin pestiä, mitä me nyt ei pidetä todennäköisenä tässä kohtaa, mutta spekuloidaan sillä kuitenkin, niin oishan se hyvä vetäytyä pois siitä inhottavasta vastuusta, mikä ministerinä toimimiseen kuuluu. Se jatkuvasti teet lehdistön mielestä virheitä ja, ja, ja joudut tekemään kipeitä leikkauksia. Niin jos sä haluaisit ratsastaa voittajana pressaksi, niin eikö se olisi hyvä vetäytyä tässä kohtaa pois? Tietenkin. Mutta kyllä mä nyt uskon, että jos hän ilmoittaa siitä, että ei ole käytettävissä, niin se, että sitten veivaisi kuitenkin sen takaisin. Kampis pitäisi alkaa kuitenkin sit jo syksyllä no aika hyvissä ajoin. Niin, no joo, totta kai mä Ben Zyskovitskin sanoi, että hän jää nyt eduskunnasta pois. <laughs> Tällainen pallo laitettiin liikkeelle. No, miten kävi? Sitten hän olikin ehdolla. Niin hän sai uudestaan sen momentin, että se oli uutinen, että, että hän on ehdolla. Ja hän olisi vaan niin kuin mennyt sillä tavalla, että totta kai mä ehdolla. Hei, haloo, mä oon istunut siellä monta vuotta niin kukaan ei olisi kirjoittanut siitä riviäkään. Eli tällainen niin kuin taktinen peli, tässä varmaan on mahdollista, että vetäytyisikin ihan oikeasti pois Instagramista ja julkisuudesta vaikka puoleksi vuodeksi. Ja sen jälkeen käydessään se presidenttipeli, niin se aika freesisti kuin tykin suusta. Mä en usko, että sitä Instagramia jättää. Ollaan nyt ihan rehellisiä. Okay, siis se, oli, siis niin kuin please. Se, se oli vähän liikaa. Se, se, nyt, se nyt on, on niin kuin kuitenkin aika ilmiselvää. Mutta niin, Sannahan olisi uh, tuota, myös tässä pressapelissä, niin kuin on todettu, niin ylivoimainen ehdokas, koska se on kuitenkin henkilövaali, missä ei ole vaalipiirejä, vaan äänestetään suoraan siis kaikki samoja tyyppejä, niin sanoppa se, toinen, mikä opareen tulee sinne, niin miten käy? Kuka? <laughs> niin. Esko Aho, ei, ei, ei ei. Niin. Hänellä on muita et, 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 a, Aika vähässä on ne tollaset fanitettavat poliitikot. Ja täytyy sanoa, että presidentin roolissa niin hän pystyisi kapitalisoimaan sen kansainvälisen profiilin, mikä hänellä on. Ja ehkä se semmoinen niin hieman diktaattorimainen tapa niin sopisi jopa presidentille paremmin kuin pääministerille, koska presidentti ihan oikeasti johtaa sitten showta noin niin kuin ulkopolitiikan näkökulmasta. Ehkä hän voisi lupailla hornetteja ilman, että joku tulisi jatkuvasti länkyttämään. <tys> kyllä, kyllä. Todennäköisesti ottaisi pääministerin kanssa yhteen niin kuin toisaalta puolelta aitaa ihan vanhaan malliin. Godspeed, Sanna. Kiitos, olet ollut ehtymätön lähde tällekin showlle, koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningatar. Storytell Aina löytyy uusi tarina.